se moi. Terve. Eihän tää on isoka vielä. Ei tää on iso vielä. Mun nimi on Karliini Olli-Pekka ja ollaan tällä hetkellä Sodankylän Lokan Tekojärven rantamilla tekemässä merikotka-inventointia ja sitten laskemassa tekoaltaiden linnustoa. Eihän tää ruiski pois, eihän tää ruiski. Ei, ja nyt lupas 1-2 metriä sekunnissa. Aika kova tuuli. Kova tuuli. Jos me 7 siirtäis takaisin, olisi aika kova sana. Niinkö meinaa? Niin. Sulla on semmonen. Semmonen olisi ihan hyvä. Se riippuu nyt, kumma siinä on puuttoa ja kuin lähelle päästään. Niin. Projekti Halakosella, että Ahtisen Jarmo otti yhteyttä Lintutieteellisen yhdistyksen nimessä, että onko Kemijoki Oy kiinnostunut tukemaan merikotkien rengastustyötä, satelliittiseurantaa ja lintuselvitystä. Edellisen kerran esimerkiksi linnustoselvityksiä on tehty 90-luvun alussa Tekojärviä alueella ja me katsottiin, että se olisi ihan aiheellista tehdä nyt, kun on niin kauan siitä, kun on viimeinen tai edellinen selvitys tehty. Tuossa on tyllinpesä. Neljä, 6, 7 muna. Tämä on todella hyvä lintupaikka. Tämä tulee ulkosaaristo saari mieleen tästä, kun tää katselee näitä kivikkoisia rantoja. Täällä pesi lapinsirriä, keltavästöräkkiä, törmäpäiskyt lentelee ja tiiroja oli varmaan 30 tuossa ja muutama harmaalokki pari ja merilokki pari ja 4 naurulokkia näkyy ja tyllinpesääkin löydettiin ja haapanan pesää ja kaiken näköistä mukavaa. Ja sää on todella kaunis. Tekojärvet on rakennettu 60-70-luvun vaihteessa, eli ensin Lokan Tekojärvi ja sitten tämä Porttipahan Tekojärvi. Niiden tarkoitus on ollut alun perin vesivarastoaltaita, eli saadaan tuonne pääuoman, Kemijoen ja Kitisen pääuoman voimalaitoksiin oikeaan aikaan vettä silloin, kun sitä tarvitaan. Joskus 70-luvun loppupuolella täällä alettiin näkemään merikotkia ja ensimmäiset pesät on löydetty joskus 80-luvun loppupuolella muistaakseni. Ja nythän täällä on tommonen 20-25 pari on tässä altaiden vaikutusalueella pesimässä. Tämä on suurin osa Lapin merikotkistahan pesi altaiden välittömässä läheisyydessä. Joka vuosihan ei altailla ole samassa korkeudessa tuo vesi, eli se riippuu kuinka paljon sinne on päässyt kertyä talven jäljiltä tulevaa vettä. Rannan läheisyys ja ne syvyydet on eri vuosina erilaisia, eri vuoden aikoinakin erilaisia. Sinne, siitä suoraan nyt. Niin, nyt saa sammuttaa melkein. Nyt ollaan jumissa. Oi peevelin. Tuolla on vähän löysempää. Otan toisen aerojen matkaa. Eilisessäkin tapauksessa oli semmoinen vanha jänkäalue ja oli sitä turvetta siellä, niin siellä sitten piti luovia ja hakia sitä paikkaa kauan aikaa ja sitten kun se löytyi, niin Mennäänkö sitä liikaa? siihen sitten Olli-Pekka hankki puita ja muita, että saatiin se kulkureitti siihen. Semmoiseksi, että päästiin varusteiden kanssa kuiville maille. Poikasta rengastus on semmoista hommaa, että kaikille se ei ollenkaan, ihmiset ei kaikki uskalla kiivetä edes, kun pelkää korkeita paikkoja, kun on yleensä jossain korkealla männylatvassa, ihan siellä viimeisessä huipussa ja sinnehän mennään
piikkikenkillä ja niin sanotulla sivupiikeillä minä kiiveen ja sitten on 2 turvaköyttä, että aina on toinen köysi kiinni. Ja pesällä on todella, monesti on aika vaikea päästä sinne pesällä, vaikka puu olisi helppo kiivetä, mutta kun se pesä on, jos se on ihan siellä latvan keskellä, niin sinne joutuu vähän kurkottelemaan, olemaan vähän takavin kenossa, että uskaltaa tai näkee sinne pesällekin. Se pesä saattaa olla vaikka 2 metriä korkea ja joskus aika hankala ja jos on liian hankala, niin sitten jätetään kesken. Mennään aina oman turvallisuuden kannalta optimaalisesti ja sitten linnun kannalta kanssa, että jos ne on liian isoja poikasia, niin sitten ne jätetään renkastamatta, kun ne saattaa hypätä sieltä ja ei niitä löydä enää ja emot ei välttämättä ruoki niitä sinne maahan. Merikotkien renkastus on tällä hetkellä niin kuin pääasiallinen homma tässä tällä reissulla, että renkastetaan, kiivetään pesälle ja renkastetaan poikaset ja muutama höyhennäyte. Sitten niistä tutkitaan DNAta, saadaan selville missä ne on, mitä ne on syöneet ja mitä ne on niiden poikasten vanhemmat. Ja kun niistä on monta vuotta kerättyä näitä DNA-höyheniä ja sulkia, niin saadaan selville tämä merikotkien kannan rakenne, mikä tänne on altaille syntynyt. Tiipi on 242. Korkeus on 33,6. No niin, menehän sinne. Menehän sinne päin. Muna on pudonnut pesästä. Niin, se on pudonnut jo. Niin. Ja joskus kun ne emot lähtee hätäisen tuohon pesästään, niin ne hyppää oikein. Ai niin joo. Niin, se muna silloin. 60-70-luvulla, kun käytiin ympäristömyrkkyä paljon enemmän, niin merikotkahan keräsi tämän ympäristömyrkyn aika hyvin itteensä, kun söi semmoista ravintoa, missä oli ympäristömyrkkyä. Tämä on semmoinen niin sanottu indikaattorilaji. Näkee kyllä aika hyvin, että mihin on menehtyneet. Ollaan tällä hetkellä Tossarinaavalla Porttipahdan altaan länsireunoilla. Äsken just katseltiin pikkulokkeja ja naurulokkeja. Joutsen oli kans tuolla suolla ruokailemassa. No kalatiiro oli uusi laji nyt tässä selvityksessä. Lapintiiro on ollut yleensä, niitä on nähty, nyt nähtiin kalatiiro ensimmäisen kerran. Törmäpäiskö pesi hiekkapenkassa ja tekee tommosen 0,5 metriä syvän kolon tonne hiekkapenkkaan ja pesi sinne. Hän on kans taantunut laji, hyvin paljon taantunut laji, että ei tämmöisiä yhdyskuntia paljon ole Lapissakaan enää olemassa, mikä tässä nyt meidän edessä on. Tää on nyt tehnyt tämmöisen vanhan säksänpessään tämän pesän. Vallannut säksältä kodin ja alkoin itse pesimään tässä. Pesä on nyt melko hankala, kun se on tommonen keskellä latvaa olemaan, mutta kyllähän ehkä tuohon pääsee tästä toisesta reunasta menemään. Täytyy kokeilla. Silloin 70-80-luvulla niitä alettiin ruokkimaan sitten, ettei ne lähtisi tonne kauemmas niin talvehtimaan ja sitä mukaan sitä sitten on se pikkuhiljaa se on kanta kasvanut koko aika. Nyt se on todella jo yli 500 paria pesi Suomessa. Älä nyt viittii. Lapissa on tommonen yhteensä varmaan 5-60 paria varmaan tällä hetkellä pesi Lapin alueella. No mä en ole vielä kauhean montaa renkastanut, että ei ole 100 poikasta vielä renkastettu. Että mulla on tällä hetkellä vissiin 80, vähänpää 80 poikasta on renkastanut noita merikotkia. Kyllä aika monta kertaa on tarvinnut kiivetä puuhun, että monta kertaa on tarvinnut paita vaihtaa. Yleensä se paita kastuu, kun 10-15 metriä kävelee ylöspäin, niin verrattuna jos kävelee 10-15 metriä vaakatasoon, niin ei se niin paljon kastu siihen, se paita.